No heippa teille kaikille. Mä laitoin nämä tämmöiset pokat päähän, että mua ei niinku heti tuntis. Mutta kyllähän nyt kaikki, jotka on tullut tähän, niin tietää, että tämä on niinku vähän niinku mun kanava. Ja mä oon siis Riitta Väisänen. Ja nyt mä oonkin täällä Tube-kanavalla. Aika kiva olla kyllä silleen, että jos vaan on niinku kuva silleen hyvä ja näyttää hyvälle. Eli ihanaa, että mä sain tämmöisen kanavan ja mä pystyn tubettaa täällä ja kertoa kaiken maailman asioita. Omia ja vähän muidenkin. Ja ihan pikkasen sorkkia, vähän tuommoista politiikkaa ja mitä nyt sitten milloinkin tulee mieleen. Tervetuloa sitten seuraamaan ja mä aina sitten kerron, että mitä on aiheita. Ja, mutta tämä eka on nyt tämmöinen vähän niin kuin esittelyjuttu. Että jos joku ei niin kuin tavallaan silleen tunne mua. Mä oon syntynyt aika kauan aikaa sitten Turussa. Siellä toispuoliokkeen, siis Heidekenillä syntynyt. Ja kyllä mä, sit kun mä menen Turkuun, niin mä kanssa alan sit vähän puhua sitten, sit, että kyllä Mar, sääkin nyt tuut sitten. Mutta en mä muuten puhu Turun murretta. Eli se jäi sitten silloin sinne lapsena. Ja sitten mä oon me ollaan asuttu siis perheen kanssa Hesassa ja Heinolassa ja Lahdessa yli 30 vuotta. Ja nyt mä oon asunut Orimattilassa jotain 25 ja vähän päälle vuotta. Ja mä oon ollut aina hevostyttö. Mä olin 6-vuotias, kun mä menin. Pääsin siis maalla ekan kerran hevosen selkeä, siitä se sitten lähti. Paitsi, että se on ollut jotenkin veressä mulla kyllä, kun mulla oli semmoinen 2-vuotiaana semmoinen iso, täti oli tuon Hollannista semmoisen Airedalen terrieri koira, missä oli pyörät, niin mua jo sillä vedettiin. Niin kun, että kyllä mulla se hevoshulluus oli jotenkin sitten, en mä tiedä, ei se nyt geeniperimä ollut, koska ei vanhemmat eikä muut ole niin kun suvussa ollut tämmöisiä kuin minä. Ja sitten mä kävin kouluja ja siis kauppaopisto sit jäi loppujen lopuksi vähän kesken, kun tuli missikisat siinä kesken kaiken. MTV meni silloin lakkoon, niin ne tuli sitten vasta myöhemmin ne kisat ja sitten mä voitin lehtien semmoisia kilpailuja ja mä olin sitten vähän epävirallinen Miss Suomi silloin. Hei siis, miettikää vuonna 76. Ei vitsi. Ei uskois, kun mä oon kuitenkin aika hyvin säilynyt. Mut hei, mulla on... Tässähän tietysti tässä on mun ja mun siskon tämmöistä elämänkertaa. Me ollaan tästä niinku vuorotellen niinku kerrottu elämää, mutta sitten mä näytän tästä, mä oon revinnyt täältä vähän sivuja, mä oon johonkin joutunut lähettää. Niin mä olin siis Missin mitoissa silloin 76. Mä en sit tullut Miss Suomeksi. Mä olin siis eka perintöprinsessa. Mutta sit mut lähetettiin Miss Eurooppa-kisoihin, niin sit mä voitin ne EM-kisat sitten. Joo. Ja sitten mulla olisi ollut Pariisissa kaksi semmoista isoa toimistoa, jotka olisi sitten halunnut mut sinne duuniin, mutta en mä sitten lähtenyt. Mulla ei ollut sitä ei-lähtemistunnetta niin kuin tarpeeksi. Oli hevoset ja niin sitten mä olin vähän kihlossakin silloin, että saattoi vaikuttaa moni asia, mutta en ole katunut, kun mä ajattelin, että mä laitan sitten tuonne Ylävintille sen, niin kuin, että jonnekin jumiin muistiin, että ei lähtemistunnetta oli silloin niin paljon, että mä en lähtenyt. Ja sille siisti, jos alkaa kaduttaa. Mä oon nyt tietysti vähän muuttunut sitten niiltä ajoilta, 40 yli vuotta sitten. Mutta siis tässä on nyt silleen kuva, tai joku, mä oon joku 3-5 siis Espanjassa golfkentällä. Me oltiin Speren kanssa eka kertaa, ei me tiedetty, että ei saa olla vähisvaatteissa. Me oltiin lomalla siis ja oli kuuma. Eli mullahan on siis aika hyvä kroppa ja se on siis täällä sisällä. Vaatii siis jonkin verran tsemppiä, että saisi sen niin kuin takaisin. En mä nyt usko, että enää tämmöistä saa, mutta kuitenkin paremman. Että olisi vähän terveempi olo ja kun tässä on kaikenlaista remppaa ollut ja tarvii könkätä. Mutta niistä sitten vähän myöhemmin. Sitten mulla on täällä aika paljon mä oon kasvattanut hevosia muuallakin, mutta täällä mä oon asunut nyt sitten. Niin kuin kuten äsken sanoin, niin yli 25 vuotta, niin mä oon kasvattanut siis etupäässä niin kuin ravihevosia. Ja ensin oli suokkeja ja sitten tuli lämminverisiä ja sitten mä oon ajanut aika paljon kilpaa, jotain 400 starttia ja ihan voittanutkin. Sitten mä olin Amerikassa semmoisessa Ladies Cup-kiertueella, olin ihan hyvin siellä, pärjäsin, oli ihan kauheata, kun oli peitsareita ja ne meni niin kovaa. Ja mä olin siis täällä Suomessa vaan ajanut jupoja, siis eli Suomen hevosia, se on niiden lempinimi, niin eihän se vauhti niin kuin päätä huimaa, mutta siellä oli ihan kauheata. Ja sitten joka paikassa oli aina, me oltiin Buffalossa, Chicagossa,
sitten New Yorkissa, Washingtonissa ja Los Angelesissa. Ja joka kerta oli kauheat TV-haastattelut ja kuvattiin kaikkea ja välillä en ymmärtänyt mitä vastasin, mutta varmaan aika oikein sitten kuitenkin. Joo, mä voitin sitten 3 kertaa siellä. Nyt on enää yksi heppa, että mulla on vähän paikat silleen. Ei meinannut kestää niin kuin psyyke, ei fysiikka eikä kukkaro, mutta sitten silleen, että mä oon vähän niin kuin tämmöinen, että kun pitäisi polvet vaihtaa ja lonkka vaihtaa, ei pysty enää ajaa niin kuin, eikä pysty oikein ratsastamaankaan. Ehkä sitten joskus, ehkä mulla on joku 80-100 varsaa, mä en ihan tarkkaan nyt tiedä sitä lukua, mutta niin kuin mulla syntynyt ja mä oon ollut kaikkien synnytyksissä paitsi ehkä 5, että ne on ollut sitten syntynyt ennakkoon tai sitten jotenkin, niin. Mutta aika hienoa on ollut, mutta kyllä se on niinku aika ressaavaa odottaa. Niinku. Makkarissa on kamera ja sitten Eki aina sanoi, kun meillä kerran oli 4 tammaa kantavia, niin sanoi, että onko tuo niinku pakko olla aina tuo kamera tuossa päällä ja miksi siinä on ääni, kun ne niinku potki ja ähki ja mähkii siellä karsinoissa, et kun se on päällä, että näkee sitten, että jos joku alkaa varsoa tai jotain. Niin. Niin, mutta mua se ei häirinnyt, mutta siinä tavallaan piti olla se ääni, että sitten kuuluu. Mutta kyllä se oli aika silleen, hirveän ihanaa ja palkitsevaa, mutta kauhean ressaavaa ja rasittavaa. Ja sitten jos sattui käydä huonosti joskus, että menehty varsa tai jotain, niin se on, ne on hirveitä juttuja sitten. Mutta hei, hevostyttö mä oon edelleenkin. Yksi heppa on tuolla ja sitä nyt sitten vähän hoitelen. Ja siinä on pari ihmistä vielä porukassa sitten. Ai niin, mä kokonaan unohdin siinä yhdessä välissä, että mähän sitten niinku, niitä missikisojen jälkeen, niin mä en lähtenyt sinne Pariisiin ja sitten mä tein täällä paljon kaikkia mallihommia ja semmosia ja sitten mä pääsin elokuviin, siis niinku esiintymään. Ensin niinku Turhapuroihin. Jukka Virtanen oli suositellut Spedelle, kun mä olin jossain keikalla Jukan kanssa. Se oli sanonut vaan, että se on aika hervoton, että se voisi olla aika hyvä jossain rooleissa. No joka tapauksessa sitten mä pääsin Turhapuroihin ja sitten no sit me oltiin silleen Pertin kanssa, meillä oli paljon muutakin yhteistä. Että, ja sitten Pertti keksi mulle semmoisen TV-ohjelman, se alkoi 85, se meni yli 20 vuotta maikkarilla, 10 000. Varmaan monet muistaa sen, niin sitä sitten tein. Me tehtiin yli 3000 jaksoa. Ja sitten meillä oli niinku kuvaristikko ja sitten meillä oli junnutonni, lasten 10 000. Eli se oli niinku tosi hienoa aikaa ja mä voitin monta telvistä ja mä nyt vähän leuhkin tässä näitä hevosvoittoja. Ja no koirapalkintojakin on, että mulla on ollut huippu Leonbergin koira ja monta koiraa, 6 Seferiä ja sitten oli Leonbergin koirat. Ja nyt mulla on tommonen vähän sekarotunen tämmönen kotivahti. Niin, nyt aikahan mulla tietysti meni taas umpeen, mutta mä tässä sen verran lopuksi vielä sanon, että siis mulla on nyt tämmönen tupetuskanava. Ja mä olin ajatellut jo vuosi sitten, että musta olisi kiva alkaa tupettaa, mutta mä en oikein tiennyt, että mitä se niinku on. Mutta tässä se nyt varmaan sit selviää, kun mä tupettelen ja kerron sit kaikenlaista ja mulla on monia ihan hirveästi aiheita. Eli tässä on niinku hyvinvointia, mä oon tehnyt tämmösen kirjan Kikka Isoviidan kanssa. Tää oli vähän niinku laihduttamiskirja, että nytkin kun mä vaan lukisin tämän ja tekisin silleen, niin taas olisi kaikki ihan kunnossa ja ylimääräiset läskit vekejä. Tässä on Hilmapäivät siskon kanssa ja toimittaja Ulla Järven kanssa tehty. Tämä oli myös sellainen kovakantinen jo. Ja täällä on niinku todella niinku hauskoja juttuja, vertaistukea sitten niinku vaihdevuosi. Kirja, joka pitäisi myös niinku miesten lukea ja nuorten, että ne tietää, minkä takia joskus naiset on vähän sellaisia kimpeitä ja semmoisia, niinku, että kyristelee hampaita, niin se johtuu ihan siis hormoneista ja siitä estrogeenin vähenemisestä. Ja tässä on tavallaan mun sisko ja mun tämmönen elämänkertakirja. Näitä saa ehkä vielä jostain, mutta mä voin ottaa otteita sitten näistä johonkin tupetukseen vai miksi tätä nyt sanotaan. Yes, okei. Okay. No nyt sitten ensi kerralla sit lisää. Ja vastailen sitten tietenkin kysymyksiin, että jos tuli jotain mieleen, tässä jotain tähellistä. Heippa hei kaikille, moi!